Hei vaan ja lämpimästi tervetuloa tänne Promenko Maariksen järjestämälle sunnuntai-luennolle tänään. Ja tänään luennoitsija onkin suomenkielinen. Niille, jotka on kuunnellut aikaisemminkin näitä luentoja, niin olette huomanneet, että välillä on englanninkielisiä puhujia ja välillä on suomenkielisiä, niin tänään puhuja on suomenkielinen Satu Kalajainen. Ja Satu Kalajainen on toiminut urheilun parissa oikeastaan, en tiedä onko väärin sanottu, että koko elämänsä tai ainakin hyvin pitkään. Ja toimii siellä toiminnan johtajana tällä hetkellä. Ja Satulla on myös ura British Airwaysilla 25 vuoden ajan. Ja hän on myös käynyt tällaista ratkaisukeskeistä psykologia. Kursseja ja olen nyt tuntenut Satun tässä muutaman vuoden, onnekseni oppinut hänet tutustumaan ja huomannut, että hän on hyvin aktiivinen ja aina innokas keksimään ja löytämään uusia tapoja ajatella ja toimia. Ja tämän päivän aihe on myös tämmöinen hyvin mielenkiintoinen. Tässähän Satu käsittelee tänään tämmöistä aihetta kuin ärsyketoiminta-anatomia. Ja tässä pähkinänkuoressa, mitä Satu kuvaili tätä hänen tämän päivän luentoaan, niin hän sanoi näin, että tässä todella tämmöinen tämä ärsyke, että me kaikki saadaan ärsykkeitä ja sitten tulee se, miten me toimitaan niiden ärsykkeiden pohjalta. Ja nämä on tämmöiset olemassa olevat mallit, haluttiinpa tai ei. Ja tänään Satu kuitenkin kertoo meille, että minkälaisia askeleita voidaan siihen väliin laittaa niin, että niistä meidän toiminta, siitä meidän toiminta-anatomiasta tulee mahdollisimman viisasta, ettei vaan toimita miten sattuu. Niin Satu nyt on tämä asiantuntija, niin annan hänelle puheenvuoron. Eli lämpimästi tervetuloa mukaan, Satu. Ja sen verran vielä anteeksi unohdin mainita, että jos teillä tässä matkan varrella tulee kysymyksiä, niin kirjoittakaa sinne chattiin, eli sinne viestikenttään kysymykset, koska siinä lopussa niin meillä on mahdollisuus sitten käydä tämmöinen kysymys-vastaussessio läpi, niin oikein mielelläänkin sinne vaan, jos herää mieleen kysymyksiä, niin päästään sitten Satulta lopussa vielä kysymään tarkentavia kysymyksiä, niin oikein lämpimästi tervetuloa mukaan, Satu. Kiitoksia, Henna. Ja oikein hyvää, kaunista sunnuntai-iltapäivää meille kaikille ja tervetuloa omastakin puolesta. Kiitos etukäteen jo ajastanne, nimittäin tänään tämä aihe, niin tämä on todella jotenkin tosi tärkeä itselle ja nimenomaan se, kun kirjoittaa jonkun mielen prosessin auki ja tavallaan piirtää sen ja ymmärtää sen prosessin kaikkina askeleineen, niin silloin myös tulee sellainen kiva tunne siitä, että siihen pystyy vaikuttamaan ja näkee ne askeleet, missä kohti mitenkin ehkä toimien, niin sitä prosessia voi omalta kohdaltaan laadullistaa. Ja sitä laatua me kaikki halutaan varmaan elämäämme, näin uskon. Ei me muuten sunnuntaita täällä vietettäisi yhdessä. Lyhyt sana, minkä takia urheilu on tärkeä mainita silloin, kun omasta mielestäni niin kun puhutaan näistä henkisistä asioista, niin se, että jotenkin joskus kuvitellaan, että urheilijat ja kilpailutapahtumat on jotain ainutlaatuista. Ja toisaalta urheilu, huippu-urheilijat, he kokee täsmälleen niitä samoja asioita, mitä kukin meistä ihan jokapäiväisessä elämässä ja rutiineissa kohdataan. Ja kuitenkin ihan mahtava haloo tehdään henkisestä kantista urheilun puolella. Ja meistä jokainen hyötyy siitä, että me pidetään todella siitä meidän henkisestä puolesta huoli ja vaalitaan sitä hyvinvointia, koska samalla tavalla kuin urheilijan pitää ulosmitata se paras itsensä kilpailutilanteessa, niin meidänkin on kyettävä ulosmittaamaan, olemaan parempia meitä tilanteessa kuin tilanteessa, niin siinä mielessä se on kiehtova kombinaatio. Myöskin se, että
urheilussa puhutaan paljon fyysisyydestä, mutta se henkinen hyvinvointi niin paljon pohjautuu tähän meidän mieleen ja kuinka paljon me voidaan vaikuttaa, miten asioita käsitellään ja miten ne nähdään, niin siitä kohta lisää. Ihan ensiksi mä pyytäisin, että jokainen sulkee silmät ja kuvittelee eteensä kolmikerroksisen talon. Talossa on 2 asuinkerrosta ja kellari. Ja kellari voi olla maan alla tai se voi näkyä, mutta talossa on siis 3 kerrosta. Asuinkerroksissa on sitten 2 ovea ja muutama ikkuna. Ja jos me lähdetään sieltä ylimmästä kerroksesta, niin siellä asuu talonomistaja, vuokranantaja. Hänen alapuolellaan asuu vuokralainen. Ja tosiaan se alin kerros on kellarikerros. Ja kellarikerroksessa tai kellarissa, se on vähän semmoinen hämyinen paikka ja siellä on tosi paljon tavaroita, hyllyt notkuu tavaraa ja asioita. Ja päällimmäiseksi, kun äkkiä katsoo sinne kellariin ja kaikkein lähimpänä ovea, on vähän sellaisia tylsiä asioita. On rikkinäisiä, likaisia, vähän semmoisia rumiakin asioita. Kellarissa on tosi paljon myös kauniita asioita, mutta ne on ikään kuin vähän hautautuneet sinne näiden ei niin kivojen asioiden alle. Että jos kellariin menisi, niin niitä joutuu oikeasti vähän kaivamaan ja etsimään. Eli tällainen kellari talossa on. No kuka asuu ylimmässä kerroksessa? Siellä asuu tosiaan vuokranantaja kyllä, eli talon omistaja. Tämä vuokranantaja, landlord englanniksi, hän on mitä ihanin olento. Hän on lempeä, rauhallinen, ystävällinen, rakastettava, kerta kaikkiaan ihastuttava olento. Hänen alapuolellaan asuu sitten talon vuokralainen. Ja tämä vuokralainen on todella toimelias, ahkera, nokkela, vikkelä, sukkela. Hänellä on aina vastaus kaikkeen tosi nopeasti. Hän tekee kaiken suitsait. Ja jälki on joskus vähän huonoa. Ja kun tässä talossa joku koputtaa oveen tai soittaa ovikelloa, niin tämä vuokralainen todella nopeasti käy ovella ja ikkunoissa vastaamassa ja kyselemässä ja auttamassa, kuka tahansa sitten koputteleekin. Ja hän tällä toiminnallaan, kun hän on niin nopea ja nokkela, hän ajattelee, että hän säästää sen talon omistajan vaivaa ja aikaa, kun hän hoitaa kaiken, koska hän tekee ne silmänräpäyksessä. Niinpä hän sitten siellä kellarissakin aika usein kipittää sinne ja ottaa ensimmäisen asian, mikä siinä käden ulottuvilla on ja vie sen sitten kyselijälle ja näin hän hoitaa asiat. On vähän ikäviäkin kyselijöitä ja kun hän hoitaa ne asiat, hän ajattelee, että hän vähän suojelee sitä vuokranantajaa. Hän on tämmöisessä uskossa. Vuokranantajaa, talonomistajaa joskus vähän harmittaa, että hän ei ehdi oikein mennä ovelle ja ikkunoille myöskin tervehtimään ja vastaamaan asioihin. Häntä vähän harmittaa sitä. Tällainen talo. Ja nyt voidaan palata taas tähän todellisuuteen. Ja tällainen talo itse asiassa, mulla on vähän huonoja ja hyviä uutisia. Huonot uutiset on se, että me kaikki asutaan tämmöisessä talossa. Eli meidän mieli on vähän tällainen. Mutta ne hyvät uutiset on, että me voidaan muuttaa tämän talon harmoniaa ja tasapainoa. Se on täysin meidän käsissä. Ja nyt jos tekninen tuki, Ella sieltä laittaisi tämän yhden yksinkertaisen slaidin, joka tähän
luentoon tänään liittyy. Eli anatomia siitä, miten tämä meidän mieli oikeastaan toimii. Tämä on, lähde on tämmöisestä neurolingvistisen ohjelmoinnin oppaasta. Tämä on nyt suomennettu ja tehty ihan tämmöinen rautalankaversio. Mutta tämä prosessi on siis niin paikkansa pitävä, halusimme tai emme niin kauan, kun me pystytään vastaanottamaan ärsykkeitä. Eli me saadaan ärsyke, me luodaan siitä tulkinta, jonka jälkeen syntyy tunne, ja sen pohjalta me toimitaan ja reagoidaan, kunnes kaikki alkaa alusta, kenties sen meidän reagoinnimme pohjalta, koska siihen reagoi joku toinen, ja me saadaan seuraava ärsyke. Tämä on loputon sykli. Ja tämä on vaan samanlainen asia, kun me hengitetään ja sydän lyö, joka todistaa sen, että me ollaan elossa, niin näin meidän mieli toimii. Ja onneksi meillä on sellainen kapistus kuin aivot, eli en lähde aivojen anatomiaa nyt kellekään opettamaan, kun en ole mikään neurologian asiantuntija, mutta me kaikki tiedetään, että meillä on siis tietoinen mieli ja meillä on alitajunta. Ja me saadaan miljoonia ärsykkeitä, tällaisen luvun oikeasti luin, miljoonia ärsykkeitä päivässä. Mutta suurin osa niistä ärsykkeistä ja asioista painuu alitajuntaan, eli otamme käsiteltäväkseen vaan ne, mitkä sillä hetkellä meille on ikään kuin tärkeitä. Onneksi niin, muutenhan me tultaisiin ihan hulluksi, kun tuntuu, että muutenkin tämä maailmanmeno on aika moista ja ärsykkeitä tulee pyytämättäkin. Mutta joka tapauksessa tarkastellaanpa tätä koko prosessia vähän tarkemmin. Tämä on hyvin rautalankaversio ja mä tiedän jo, että moni ajattelee, että tämähän nyt on tiedossa, entäs sitten? Itselle oli vaan jotenkin tosi tärkeää, että tämän piirtää auki ja näkee nämä stepit ja vähän todella ymmärtää, että jos haluan ehkä laadullistaa, niin missä väleissä voi lyödä kiilaa sille totutulle. Eli ärsykkeet. Meillä on 5 aistia. Me saadaan ärsykkeitä näköhavaintoina, me kuullaan asioita, me haistetaan, me maistetaan ja sen lisäksi meillä on tuntoaisti. Ja myös joku sanoo, että ajatukset, meidän omat ajatukset on ärsykkeitä ja se on ihan totta. Eli me saatetaan ihan jostain out of the blue saada joku ajatus, josta tämä prosessi lähtee liikkeelle. Toisaalta sitten monta kertaa se ajatus on jo se tulkinta, mikä me ärsykkeelle annetaan. No sitten kun me mennään merkitykseen ja tulkintaan, niin tässä osastossa asuu kaikki nämä meidän uskomukset, kokemukset, opitut, opetetut, luulot, ennakkoluulot, käsitykset. Kaikki ne asiat, minkä perusteella me luodaan merkitys sille, mitä me juuri äsken havainnoimme. Eli tulkinta. Ja merkityksestä, kun sitten siirrytään eteenpäin, niin sieltä tulee automaattisesti meille joku tunne. Sanotaan, että tunne on ajatuksen varjo. Ja se on juurikin niin. Eli kun me haemme ikään kuin sieltä meidän kellarista sen jonkun merkityksen jollekin asialle, niin automaattisesti saadaan ikään kuin palkinnoksi tunne. Ja tunne, tämä varmaan tapahtuu vielä nopeammin, tunne ennen kuin me sanotaan tai toimitaan mitään, se tunne varmaan näkyy jo meistä. Se näkyy meidän kehon kielessä, se näkyy meidän kasvoilta, se näkyy meidän silmistä, puhumattakaan, että me alamme toimia tai sanomme jotain tai vastaavaa.
Ja kaikki tämä, kaikki nämä neljä askelta, kuten tiedätte, se tapahtuu alta aika yksikön. Se tapahtuu nopeammin kuin me huomataan. Ja jälleen tietysti ehkä hyvä niin, koska joskus tietysti tarvitaan nopeita reagointeja, nopeita tulkintoja, mutta kuten tuossa johdannossakin vähän kysyttiin, että oletko koskaan katunut jotain, mitä olet sanonut tai miten olet toiminut, niin yhtä lailla tässä se vähän se nopeus sitten kostautuu. Ja nyt jos ihan ottaisi sellaisen nopean esimerkin, että sanotaan, että mä ajan tuolla liikenteessä ja mä näen vaikka, että punainen Fiatti on ojassa. Nyt mä oikeasti toivon, että kelläkään ei ole punaista Fiattia. Joo, ei puhuta Fiatista, puhutaan suihkarista, koska mä vähän luulen, että kellään ei ole suihkaria, ei ainakaan punaista. Mä näen, että punainen suihkari on ojassa. Okei. En tunne ketään, kellä on punainen suihkari. Se ei liikuta mua ollenkaan. Multa jää kenties vähän jopa huomaamatta. En luo sille tulkintaa. Ei tule oikeastaan mitään tunnetta, enkä toimi sen perusteella. No jos rehellisesti käsi sydämellä sanon, että näen punaisen suihkarin, niin mä luulen, että joku minussa kyllä liikahtaa. Saatan ajatella, että oho, punainen suihkari on ojassa. Kenellä voi olla punainen suihkari? Mitä ihmettä? Ei minulla vaan ole punaista suihkaria. Jonka jälkeen voi olla, että tulee vähän semmoinen katkeruuden tunne, että tämä on nyt kärjistetty esimerkki, mutta voi hyvin tulla, ei katkeruus, mutta harmitus, että mulla ei ole suihkaria. Kellä ihmeellä voi olla suihkari? Jonka jälkeen kulmat kurtistuu, olen vähän hermostunut, saatan töötätä jollekin edessä kulkijalle. Ja kuinka ollakaan saan samassa puhelun kaverilta ja vastaa vähän äkäisesti. Ja kaveri sitten kysyy, että no, mikä sua vaivaa? Mä en varmaan kerro, että mua harmittaa, että mulle punaista suihkaria, koska hän ei varmaan ensinnäkään ymmärtäisi. Mutta hän huomaa, että joku on pielessä. Ja ajatelkaa, että tämmöisestä typerästä asiasta, kun punainen suihkari ojassa, mä myrkytän mun ilmapiiriä ja työnnän sitä mun harmitusta eteenpäin. Jos mun ystävä olisi nyt oikein valaistunut, niin hän on siinä kohdassa, että hän saa ärsykkeen, hän saa vihaisen vastauksen multa, hän luo sille tulkinnan. Ja jos hän olisi tosiaan avara katseinen, hän saattaisi ymmärtää, että ahaa, nyt Satua saattaa harmittaa joku, ja hänen prosessi etenisi sillä lailla. Mutta toivon, että ehkä pystyn havainnollistamaan tämän ketjun, kuinka pienestä ja kuinka turhasta meillä alkaa niin kuin aivo tai tämä meidän mielen kapasiteetti täyttyä täysin turhista asioista monta kertaa. No toinen esimerkki on se, että mä saan sen ärsykkeen, mä näen sen punaisen suihkarin ja mulla tulee huoli, että hetkinen, mähän tunnen jonkun kenties, jolla on punainen suihkari. Tunne on huolistuminen, saatan sitten yrittää soittaa tai jotain vastaavaa. Eli kun sillä on merkitystä, me tosiaan kiinnitetään siihen huomiota. Ja haluan korostaa, että tämä tapahtuu niin nopeasti, että usein selkärangasta asiat meillä tulee ja ei aina niin hyvät asiat. Ja kun tässä jo vähän lupailtiin, että miten me voidaan sitten laadullistaa tätä meidän tapaa ikään kuin viedä tätä prosessia eteenpäin, lyödä sitä kiilaa, niin aloitetaanpa vaikka siitä, että ärsykkeistä. Onko minulla mahdollisuus laadullistaa tai jopa vähentää ärsykkeitä? Vastaus on, että on. Me voidaan valita, halutaanko me lukea kaikki mahdolliset lööpit, kuunnella kaikki mahdolliset ikävät uutiset, kuunnella radiota. Eli tässä on vähän kyse myös siitä, että jos me jälleen ajatellaan sitä, että me ollaan hyvin huolestuneita,
mitä ravintoa, millä me ruokitaan meidän kehoa. Tässä on vähän samanlainen asia, millä ärsykkeillä me halutaan ruokkia meidän mieltä ja käyttää samoja lainalaisuuksia siihen. Eli voimme jo yrittää vaikuttaa ärsykkeiden laatuun ja ainakin niiden määrään. Osa ärsykkeistä tulee tosiaan pyytämättä, sille emme voi mitään. Mä jätän seuraavan stepin tahallani väliin, koska palaan siihen. Mutta sitten ajatellaan, että meillä on jo, me ollaan muodostettu käsitys siitä ärsykkeestä, eli ollaan menossa tunnetta kohti. Me varmaan pystytään vähän huijaamaan, että kun me ollaan luotu joku käsitys, niin me pystytään ehkä ohjaamaan jollain tavalla myös siitä syntyvää tunnetta. Se ei ole kovin helppoa. Se on paljon helpompaa, jos me voidaan merkitystä ja tulkintaa muuttaa, siihen siis palaa. Mutta tunne on ehkä vaikeampi feikata. Jopa helpompi feikata, eli vähän jekuttaa meitä, itseämme ja muita, on se, kun siirrytään tunteesta toimintaan ja reagointiin. Eli me voidaan ajatella ja yrittää pysähtyä opettamaan itsemme, että vaikka tulee tietty tunne, mä voin silti yrittää opettaa mun kehoa reagoimaan eri tavalla. Mä voin yrittää toimia eri tavalla. Ja tää on hirveän, itse asiassa tää vaihe on aika hauska, koska on sellainen kuuluisa kirjainyhdistelmä kuin TJM. Tee jotain muuta. Yllätä muut. Tähän voisi hyvin esimerkkinä olla se, että kun joku kotona vaikka vähän nalkuttaa jostain tekemättömästä asiasta, niin meille ehkä tulee se harmitus, ehtii tulla, koska me ajatellaan, että taas se nalkuttaa. Sikäli huono tulkinta, mutta se tunne ehtii tulla, niin me yllätetään se toinen osapuoli kuitenkin reagoimalla jollain ihan muulla, vaikka halaamalla ja sanomalla, että ihana kun sä muistit taas sanoa mulle, että mä en ole tehnyt jotain kunnolla. Eli kun yllätetään joku, niin hänenkin pasmat menee ikään kuin sekaisin. Eli hän on vähän niin kuin aseeton. Niin se on erinomainen keino saada asioita muuttumaan ja muuttamaan sitten hänen prosessiaan. Mutta nyt mä palaisin vielä tuohon merkitykseen ja tulkintaan. Siinä mielessä, että se on varmaan se varmin, ehkä helpoin miellettävä keino, missä me voidaan sitä kiilaa lyödä. Se ei ole helpoin ikään kuin käytännössä, mutta se on kuitenkin niin kuin helpoin ehkä siinä pysähtyä sen äärelle, kun me on saatu ärsyke, niin siinä tehdä se kuuluisa laskea 10. On sellainen sanonta tai jälleen mielikuva, että jos sä ajat 120 moottoritiellä vaikka tai missä tahansa tiellä, niin silloin on vaikea havainnoida ja reagoida asioihin, jotka tapahtuu sun ympärillä. Vähän sama tässä. Sen sijaan, jos me ajetaan 60, meidän on paljon helpompi havainnoida ja pysähtyä, että hetkinen, nyt stop. Ja se pysähtyminen äärelle nimenomaan tarkoittaa sitä, että me pysähdytään vähän omien ajatustemme äärelle, omien ajatustapojemme äärelle miettimään, että hei, onko tämä nyt ihan asiallista, mitä mä ehkä taas ajattelen tästä asiasta. Näillä sunnuntailuennoilla on tosi paljon puhuttu sellaisesta termistä kuin reframe, uudelleen kehystää. Se on erinomaisen hyvä termi ja tarkoittaa yksinkertaisuudessaan sitä, että meillä on varmaan jokaisella taulu seinällä kotona ja sillä taululla, kuvalla on siis kehykset. Jos me vaihdetaan niitä kehyksiä, niin kuva tai taulu saattaa näyttää aivan toisenlaiselta, saattaa päästä ihan uuteen valoon. Ja tästä on myös kysymys,
näissä meidän tulkinnoissa ja merkityksen annossa. Asiat on asioita, mutta se, minkälaisen kehyksen me sille annetaan, niin siitä seuraa meidän prosessin seuraavat askeleet. Ja mitä paremmin me pystytään jo ikään kuin reagoimaan tai vaikuttamaan, lyömään sitä kiilaa totuttuun käytäntöön tässä vaiheessa ja luomaan sitä laatua, niin sen helpompi ja sen automaattisemmin seuraavat asiat myös tapahtuu niin, että ne on täynnä laatua. Ja reframe, uudelleen kehystää, todella tarkoittaa sitä, että me laajennetaan sitä meidän näkemystä. Me aletaan ajatella asioita vähän laajemmin, ei vaan tuijoteta kuuluisaa omaa napaa, vaan katsotaan asiaa monelta kantilta. Katsotaan sitä, jos siinä on toinen osapuoli, katsotaan hänen kantiltaan, yritetään ymmärtää sitä hänen motiivien toimia. Toisaalta katsotaan ulkopuolisen silmin, eli erkaannutaan siitä asiasta. Ja tämä on myös hyvä, todella hyvä testi, mitä Ratcha-joogassa aina vähän opetetaan myös, että jos me liikaa kiinnytään ja suorastaan rakastutaan asioihin, niin sitä kipeämpää ne tekee sitten meille, kun tavallaan se asia pitää kohdata. Ja on varmasti paljon sellaista opittua, mihin me ei oikeastaan ehkä olla osattu vaikuttaa, mutta voisin kuvitella, että kaikki ollaan nyt täysikäsiä, jotka tänään tässä ollaan, niin me voidaan valita ja voidaan tarkastella, että onko se opittu, onko se aina ihan totta. Hyvä esimerkki myös uskomuksista on nimenomaan omalla kohdalla. Joku on saattanut meille pilan päitä joskus sanoa, että sä oot tämmöinen tai sä et osaa tämmöistä. Ja se on jotenkin jäänyt meillä se levy päälle, että mulla on tämmöinen käsitys itsestä. Ja jos sitä oikeasti ruvetaan perkaamaan sitä käsitystä ja uskomusta, niin voi olla, että ei siinä ole järjen hiventäkään. Että se ainut faktapohjainen asia, mikä meillä on laittaa pöytään, kun joku kysyy, että miksi sä luulet, että se on noin, kun joku joskus sanoi näin mulle. Niin tämä on ihana kohta, tämä tulkinnan anto ja merkityksen haku. Ja tämä on se paras paikka, missä me pystytään vaikuttamaan. Yksi koskettavimpia tarinoita, minkä luin, oli tämmöinen, että tämä kirjailija oli, tämä on hänen omakohtainen kokemus, ja hän oli New Yorkin metrossa sunnuntai-aamuna. Ja tämä junavaunu oli suhteellisen täynnä erilaisia ihmisiä. Ja junavaunussa tai metrovaunussa oli myös isä ja hänen kaksi poikaansa. Ja nämä kaksi poikaansa oli vähän rasavillillä päällä, eli he todellakin vähän häiritsi ja terrorisoi koko vaunun rauhaa ja vähän kiusotteli kanssa matkustajiaan. Ja tämä kirjailija huomasi ja aisti, että onpas tässä nyt vähän hassu ilmapiiri ja kaikki alkaa olla vähän ärsyntyneitä poikien käytökseen. Ja isähän ei tee mitään, ei hän puutu millään lailla. Mikäs juttu tämä on? Ja tämä kirjailija sitten ajatteli, että no hän kantaa tämmöisen yhteisvastuun ja hänpä menee tämän isän luo ja vähän antaa puhuttelun. Ja hän sitten sanoi sille isälle, että hetkinen, että ootko sä huomannut, että sun poikas täällä juoksee ja pitää aikamoista mölyä ja sä et niin kuin puutu mitenkään asiaan. Ja isä oikein vähän niin kuin havahtui ja sanoi, että joo, totta. Joo, että me ollaan varmaan kaikki vähän poissa tolaltamme, että ollaan matkalla kotiin sairaalasta, jossa poikien äiti kuoli tunti sitten. Ja tämä kirjailija kuvasi niin upeasti, kuinka semmoinen oikein ymmärryksen ja lämmin tunne hulvahti koko metrovaunuun. Ja ajatelkaa, joka päivä tällaisia asioita tapahtuu, että vain koska meillä on kiire muodostaa se oma käsitys
tilanteista ja asioista, niin joku tämmöinen asia, ei meillä ole harmainta aavistusta, mitä se oikeasti voi pitää sisällään. Omakohtaisesti, kun luin tämän, niin seuraavan kerran, kun olin liikenteessä ja joku kiilas vähän rumasti eteen, niin tuli mieleen, että mitäs tässä tööttiä painamaan, että ehkä silloin kiire kenties johonkin iloiseen perhetapahtumaan tai sitten vähemmän iloiseen. Ja oli mikä oli, ei se mua haittaa. Eli tämä on ehdottomasti se paikka, jossa meidän pitäisi pysähtyä. Ja tässä me pystytään muuttamaan todella paljon kokonaisvaltaisesti, ei vaan sitä meidän omaa pientä ympyrää, vaan sitä kautta sitä meidän ympäristöä. Just niin kuin sanoin siellä esimerkissä, että kun kaveri soittaa, niin mä saastutan hänetkin sillä omalla harmituksella, kun vyörytän eteenpäin sitä huonoa omaa oloa. Mutta tässä oikeastaan on tämä anatomia. Ja nyt olisi hirveän kiva kuulla teidän kommentteja, ehkä kysymyksiä ja mitä vaan sieltä chatista. Olen pelkkänä korvana. Kiitos, kun jaksoitte kuunnella. No niin, kiitoksia Satu. Oli kyllä, sai kyllä nytten mieli kyllä semmoista ravintoa. Tässä oli paljon mielenkiintoisia asioita, mitä käsiteltiin. Ja tosiaan, jos sielläkin heräs kuulijoilla kysymyksiä tai kommenttejakin, niin laittakaa ihmeessä sinne viestikenttään. Ja yksi sellainen tosiaan, tässä oli kyllä kivasti huomioitu nämä, että miten tosiaan ne ärsykkeet ja että kuinka niitä ärsykkeitä voidaan ikään kuin vähän valikoida kanssa, että minkälaisia ärsykkeitä otetaan, että kaikkiin ei voida vaikuttaa, mutta että myös se oma ikään kuin, että mitä luetaan ja mitä katsotaan TV:stä ja niin edelleen, niin voidaan vaan vaikuttaa siihen niihin omiin varastoihin ja näin. Mutta yksi, mikä tuli mieleen tässä, tämä oli todella koskettava kyllä tosiaan tämä tarina, mitä Satu kerroi tästä isästä ja näistä pojista, niin sellainen, mikä kysymys oikeastaan heräsi tästä mieleen, että ne on aika usein varmaan niin kuin tällaisia, että ne jollain lailla niin kuin tulee näissä ihmissuhteissa ikään kuin esiin, nämä eri reaktiomallit ja muuta, sen verran, että onko siihen jotain, tuli mieleen, että onko siihen jotain semmoista, että miten sitä voisi viedä niin kuin paremmin ikään kuin tavallaan ennalta ikään kuin valmistautua siihen, että jos sieltä tulee niitä ärsykkeitä jostain vaikka sieltä työkaverilta tai jostain ja tiedetään, että sieltä se reaktiomalli, vanha reaktiomalli pukkaa käytäntöön, niin onko jotain sellaista, että miten voisi niin kuin ikään kuin ennaltaehkäistä jo ennen sitten niitä tilanteita? Joo, kiitos hyvästä kysymyksestä, Henna. Se on varmaan nimenomaan näissä ihmissuhteissa se niin kuin selvimmiten havainnollistuu sitten, että on hyvä opiskella tässä ja sitten kun se seuraava tilanne tulee vastaan, niin hetkinen, mitäs tässä pitikään toimia. Varmaan sellainen niin kuin ennakointi voisi kyllä olla jo, että me ruvetaan muuttamaan ihan jo mielikuvaa siitä henkilöstä. Me voidaan ajatella jopa joskus tässä, niin kuin itsellä on tullut mieleen, että vaikka se ei ole täysin tottakaan, mutta me voidaan niin kuin ajatella, joka auttaa meitä niin kuin ehkä uskomaan, että tällä henkilöllä voi olla itsellä niin paha olo jonkun asian takia, että jos tunnetaan, että hän vähän epäreilusti saattaa meitä kohdella, niin yrittää
yrittää luoda sitä mielikuvaa itselle, jolloin ensinnäkään me ei enää reagoida kenties niin vahvasti ja voimakkaasti kuten ennen. Ja toisaalta, kuten tiedetään, meidän ajatukset vaikuttaa. Eli kyllä ne, niin kun, ne värähtelee ulospäin. Ja mitä parempia ja laadukkaampia ajatuksia meillä on, niin se ilmapiiri kyllä muuttuu myös sitä myöten. On toki sitten joskus, jokainen ehkä saattaa tuntea sellaisen henkilön, että tuntuu, että joku haluaa tahalleen olla joskus ilkeä ja kiusata meitä tai jotakuta muuta. Ja sekin on vähän sit sellainen asia, että mehän voidaan kieltäytyä ottamasta ikään kuin hänen antamaansa lahjaa. Joskus tuntuu hassulta ajatella, että joku paha sana, joku ilkeä ajatus on lahja. Mutta se ehkä sitten konkretisoituu just niin, että joku antaa meille tylsän lahjan, niin ei meidän pakko ottaa sitä vastaan. Ja sillä hetkellä, kun me otetaan se vastaan, niin meidän reaktio voi olla huono. Eli voimme olla ottamatta vastaan, voimme yrittää ikään kuin paeta tilanteesta. Tai sitten yrittää todellakin purra hammasta ja olla tosi neutraali. Tai sitten tosiaan yllättää se henkilö, tehdä ihan jotain muuta, mitä hänkään ei osaa odottaa. Koska on sellainenkin niin kuin teoria siitä, että bully, eli tämmöinen, joka kiusaa muita, se kiusaa tasan niin kauan, kun se toinen alistuu kiusattavaksi. Ja tässä en missään tapauksessa aliarvioi kiusaamistapauksia, koska jos ne pääsee liian pitkälle, niin kerta kaikkiaan nehän on todella traumatisoivia asioita. Mutta että ihan oikeasti se on hauskaakin joskus miettiä, että ahaa, hän odottaa, että mä reagoin näin, mutta minäpä reagoin nyt toisella tavalla. Ja katsotaan sitten, mitä toinen tekee. Ja joskus monta kertaa, jos on vähän semmoinen, etenkin kotioloissa joskus nalkutustilanne, niin ikään kuin vähän heittää sen pallon toisille, reagoi toisella tavalla ja on vähän semmoinen ajatus, että hei, mä heitän nyt pallon sulle, yritetään ratkaista tämä, tuu sinä vastaan niin pitkälle kuin pystyt, mä tuun lopun matkaan. Se on semmoinen kiva mielikuva jälleen, että tavallaan rakentavasti haluttaisiin päästä niistä ehkä jatkuvasti vellovista ristiriidoista eteenpäin. Saanko hei yhden asian vielä sanoa? Tämä on mulle ollut semmoinen tajunnan räjäyttävä asia, lause, kroppa ei tiedä, ettei se ole totta. Ja just ajatellaan joku ärsyke, meillä on siellä alitajunnassa paljon tavaraa, siellä meidän kellarissa, sinne on, me ei ehkä muisteta, meillä on ehkä lapsuudessa tapahtunut jotain, että me ollaan oltu niin pieniä, että me ei edes tiedetä, mitä on tapahtunut. Mutta joku ärsyke ikään kuin laukaisee jotain, jolloin kroppa alkaa reagoida, eli me ollaan jo siellä toiminnan puolella. Ja nämä on niitä asioita just, että se on niin automaattinen reaktio, että vaikkei me tiedetä, mitä meillä on tapahtunut, niin kerta kaikkiaan meidän keho vaan jo tuottaa sen reagoinnin, ja silloin on nimenomaan hyvä yrittää työstää. Esimerkiksi tulee se tunne, että mua pelottaa, mulla on paniikki, niin se tulee esimerkiksi paniikkihäiriönä ulos. Nämä on nyt todella sitten jo, niin kuin, miten sanoisi oikein, jo mielenterveysasioita, enkä ei ole sellaista pätevyyttä, en puutu siihen, mutta on mahdollista niin kuin pysähtyä, meditoida, rauhoittua ja niin kuin alkaa miettiä, että mitä siellä voi niin kuin takana olla ja yrittää silti ehkä muuttaa sitä merkitystä. Mutta oliko Henna siellä vielä? Joo, tänne on tullut vähän kysymyksiä ja kommentteja, niin kiitos, oikein selkiyttävä vastaus. Ja täällä on tällainen kysymys tullut, että mikä auttaisi motivoitumaan muutokseen, sisäiseen muutokseen? No tähän on kyllä niin helppo vastaus, joka on ratsajoogan opettelu. Ja sitä Henna ei tainnut mainita, että minäkin olen nyt 8 vuotta suurin piirtein opiskellut. Ja se on se syy,
miksi tänäänkin varmaan teille puhun näistä asioista, koska mä olen huomannut, että meditoinnin opettelu ja kaikkien niiden asioiden opettelu ja omaksumisen opettelu, se auttaa laadullistamaan sitä omaa mielen tasapainoa ja saamaan sitä sisäistä rauhaa. Niin se on niin kuin sellainen perusvastaus ja se, että sekin auttaa, kun pääsee sellaiseen ilmapiiriin ja on sellaista seuraa, esimerkillistä seuraa, joka ruokkii sitä hyvää ilmapiiriä, niin ei voi muuta sanoa muuta kuin, että en tiedä kenellä kysymys tuli, mutta tervetuloa PK-keskukseen. Täällä tämä on hyvin helppoa opiskella ja saada niin kuin sellaisia hyviä ärsykkeitä siihen opiskeluun. Joo, kiitos Satu. Se on kyllä ihan totta huomannut joskus, kun yksi yrittää jonkun asian parissa pakertaa, niin se kummasti helpottuu sitten, kun on sellaisia kanssa opiskelijoita, jotka on myös kiinnostunut samantyyppisistä asioista, niin kummasti niin kun tulee sitä inspiraatiota ja motivaatiota sitten entistä enemmän kyllä. Kiitoksia. Ja sitten täällä on tullut Sannilta kommentti. Kiitos Satu. Todella selkeä esitys tärkeästä asiasta. Täytyy hidastaa reagointia ärsykkeisiin ja hetki ajatella ennen kuin kommentoi. Todellakin on tullut reagoitua liian nopeasti ja harmitus sen jälkeen on taakka. Kaikki jaetaan. Kiitos Sanni. Et ole yksin. Nimimerkillä kokemusta on kertaa monta kuin meitä on. Aivan. No niin, ja sitten meillä on tässä luvassa sitten vielä Satu pitää meille meditaation tästä aiheesta. Ja tässä tuli nyt aika todellakin kattavasti nyt tästä aiheesta ja varmasti inspiraatiota nyt sitten tähän sisäiseen muutokseen ja näihin reaktioihin. Ja tosi antoisaa kyllä kuulla se, että meillä me voimme niin kuin itse vaikuttaa siihen niihin reaktioihin ja jopa niihin tunteisiin ja minkä pohjalta sitten toimitaan, että se tulee sellainen ihana tunne, että on niin kuin oman elämän ohjaksissa ja sellainen ajatus kanssa tuli, että se auttaa myös siinä, että sitten ei tule sellaista syyttelyä sitten turhan päiten, että sekin voi olla oma semmoinen taakkansa sitten, että se on niin helppo aina pierittää siihen muiden kontolle, mutta sitten kun huomaa sen, että itsellä on myös se mahdollisuus vaikuttaa ja niin kuin sillä omalla toiminnalla myös muuttaa niitä tilanteita. Ja se TJM oli hyvä muistus, että tee jotain muuta, että todellakin virkistävä ajatella, että sen sijaan, että jää ikään kuin jää murehtimaan jotain, niin voikin koittaa, että mitäs tässä voikaan tehdä itse, että se tilanne lähtisi eteneen jotenkin semmoiseen parempaan suuntaan. Niin kiitos paljon näistä vinkkeistä. Ja täältä tuli vielä, että kysymys vielä Merviltä, että miten näitä ajatuksia saisi vietyä koulumaailmaan, koulukiusaaminen, niin kuin mainittiin tästä, niin mitä Satu vastaisit? En tiedä, minkä takia jotenkin koskettaa tosi paljon tuo kiusaaminen, on se sitten koulussa, on se työpaikalla, on se missä vaan. Ja jotenkin niin kuin tuntuisi, että kaikki niin kuin lähtee tavallaan siitä, niin kuin siitä, että itsellä on hyvä olla. Ja tuntuisi, että sellainen lapsille hyvä itsetunnon tämmöinen slogani tai ajatusmalli voisi olla, että sä oot ok. Ja koska sä oot ok, tuo toinenkin on ok. Ja koska te olette molemmat ok, niin oikeasti meillä on kivaa yhdessä. Ja ikään kuin muistuttaa siitä, että me ollaan jokainen erilainen ja meillä on jokaisella erilaisia vahvuuksia. Me jokainen osataan jotain hyvin. Eli aina kun tavallaan joku kiusaa niin kuin jotakuta, niin sehän on niin mahdottoman hölmöä ja
ajan hukkaa, kun, että, kun pysähtyisi ja kysyisi, että hei, mä osaan tätä, sä varmaan osaat jotain muuta, mitä sä osaat? Ja kun yhdistetään ne osaamiset, niin mikä älyttömän hedelmällinen kasvualusta siinä on. Ja niin kuin tällaista mallia, jos voisi saada, että sä oot ok, hyväksy itsesi, koska kaikki me ollaan ok, sen takia muutkin on ok. Niin tämä ehkä voisi simppeli juttu lapsille. Ja todella niin toivon, että näitä vietäisiin ja jotenkin keksitään yhdessä tapa, jolla niin kuin todella niin kuin turhista turhin, eli kiusaaminen saadaan pois, eikä niin kuin ymmärretä sitä ja nähdä laajemmin. Mutta se on jälleen varmaan siellä uskomuspuolella ja käsityspuolella ja ennakkoluulo. Me pelätään jotain, mitä ehkä me ei itse olla tai ei osata, tai ollaan suorastaan kateellisia. Niin sitten jotenkin se oma pienuus peitetään siihen, että hyökkäys on paras puolustus. En tiedä, mutta kiitos kysymyksestä ja toivottavasti olet asemassa, että ihan konkreettisesti voi viedä eteenpäin ja kaikki me voidaan vaikuttaa tähän asiaan. Kiitoksia Satu. Kyllä, juuri näin. Ja nehän on ne lapset on sitten niitä tulevaisuuden aikuisia. Niin. Aivan. Mutta hei, tuhannet kiitokset Satu, ja nyt seuraavaksi Satu ohjaa meidät tähän meditaatioon. Joo, kiitoksia Henna, kiitos kaikille. Eli tosiaankin vietetään hetken hiljaisuus ja varmista, että istut mukavasti, missä istutkin. Ota vaikka pari syvää hengitystä sisään. Ja ulos. Omassa tahdissasi. Rauhoita se keho ja rauhoita mieli. Voit pitää silmät auki ja vaikka keskittää katseesi tuohon ihanaan valopisteeseen tuolla ruudulla. Ja hengittelet rauhallisesti. Palatkaamme tuohon taloon, jonka hahmotit alussa. Olet tuo talon omistaja. Olet vuokranantaja. Ennen kaikkea omistat ja hallitset tuota taloa. Olet miettinyt, kuinka saat kerrottua tuolle vuokralaisellesi, että haluat muuttaa käytäntöjä talossasi. Niinpä olet päättänyt, että pidät lempeän, mutta jämäkän keskustelun tuon vuokralaisesi kanssa. Vuokralainen tunnetaan myös nimellä Ego. Niinpä eräänä päivänä päätät, että tänään on se päivä. Se on siis tänään. Kävelet portaita alas alakertaan. Pyydät vuokralaisen pöydän ääreen. Istuudutte molemmat pöydän ääreen. Ja aloitat. Kiität vuokralaista siitä, kuinka paljon olet siltä oppinut. Olet oppinut nopeaa reagointia. Olet oppinut, kuinka äkkiä juostaan kellariin tarvittaessa. Kiität vuokralaistasi myös siitä, että hän on suojellut sinua. Hän on suojellut sinua, säästänyt aikaasi. Toisaalta sanot seuraavaksi, että olet nyt oppinut niin paljon, että et oikeastaan enää tarvitse vuokralaisesi tai vuokralaisesi palveluja. Ehdotat vuokralaiselle, että
hän lähtisi pitkälle lomalle. Että hän on vapaa lähtemään. Että pärjäät. Kyllä yksi. Koska vuokralainen on opettanut sinua paljon. Ja vuokralainen innostuu ja ilahtuu tästä ja menee ja pakkaa laukut. Vuokralainen vilkuttaa lähtiessään ovesta ulos ja menee matkoihinsa. Ja rauha laskeutuu. Sinä olet talosi hallitsija. Sinä hallitset valtakuntaasi. Sinä, joka olet se ystävällinen, rauhallinen, rakastettava, ymmärtäväinen, suvaitsevainen olento. Pärjäät hyvin ilman vuokralaista. Ja tästä lähin sinä tulet hoitamaan asiat. Sinä olet tuon talon alkuperäinen asukas. Sinä luot valoa sinne taloon ja sinä kerrot, miten talossa ollaan. Ja sinä jäät hallitsemaan tuota valtakuntaasi. Ensi töiksesi marssit kellariin, sytytät valot. Kannat ehkä hetken pahaa mieltä siitä, että kellarissa näkyy vain vähän tylsiä asioita päällimmäisenä. Ihanat ja hyvät asiat pilkuttavat sieltä alta, mutta eipä aikaakaan, kun ryhdyt siivoamaan kellariasi. Heität rikkinäisiä ja likaisia ja tylsiä ja rumia asioita roskasäkkiin. Et tarvitse niitä enää. Ne eivät enää kuulu sinulle. Sen sijaan teet tilaa kaikille niille ihanille asioille, upeille, valoisille, myönteisille asioille. Järjestät hyllyä. Samalla tavalla siivoamme mielemme kellareita. Haluamme päästä turhista uskomuksista, turhista ajatuksista, turhista luuloista, turhista käsityksistä, kaikista ennakkoluuloista eroon. Emme tarvitse niitä. Vastaan tulee myös asioita, joihin vuokralainen on todella olisi ollut kiintynyt. Ja kuitenkin niistäkin pitää päästä eroon. Pikkuhiljaa, askel askeleelta. Prosessi vie aikaa, mutta se on sen arvoista. Tulevalla viikolla. Joka päivä voimme työstää yhtä kipeää asiaa tai yhtä sellaista asiaa, joka ikään kuin näyttäytyy meille totuutena. Mutta totuus ei tuota meille tuskaa, joten onko se kuitenkaan totta? Päästetään irti turhista. Päästetään irti valheellisista asioista ja yritetään oikeasti löytää se, mikä on totta ja pitää paikkansa. Omassa kädessämme, omassa hallinnassamme on se, miten asiat omassa prosessissani etenevät. En voi syyttää ketään muuta. Kaikki on
omassa kädessäni, omassa vallassani, koska minä hallitsen tätä kotia, tätä taloa, kellareinen kaikille. Tulevalla viikolla päivittäin siivoan pikkuhiljaa yhden turhan käsityksen, yhden turhan tulkinnan mielestäni. Kiitos. Kiitoksia kaikille ja oikein voimakasta viikkoa, lyökää kiilaa. Se on mahdollista. Olkaa rohkeita. TJM. Kiitos kaikille. Hei hei. Kiitos, kiitos. Kiitos Satu, aivan mahtavaa. Ja toivon mukaan saadaan Satu sitten toistekin tänne vielä luennoimaan. Näitähän pidetään joka sunnuntai näitä sunnuntailuentoja. Ja ensi viikollahan tässä tulee kohta kuva näkyviin, niin nähdään tästä näitä tulevia tapahtumia. Eli Pramako Maarisana järjestää ohjelmaa myös somessa. Eli Facebookissa on maanantaista perjantaihin tällainen Mielen punttisalilla -ohjelma, johon voi osallistua mukaan, tai sitten niitä voi katsoa myös jälkikäteen, ne näkyy siellä nauhoitteena. Lisäksi Instagramiin, siellä löytyy säännöllistä ohjelmaa, ja YouTubeen, nämähän laitetaan myös, nämä sunnuntailuennot striimataan sinne YouTubeen, niin tämänkin luennon voi katsoa uudelleen ja lähettää kavereille katsottavaksi, jos siitä sai inspiraatiota itselleen ja ajattelee, että muutkin voisivat saada, niin sieltä löytyy näitä nauhoitteita, mitä voi sitten katsella ja jakaa myös eteenpäin ihan luvan kanssa. Ja ensi viikolla on sitten Sigrun Stefansdottir niminen luennoitsija. Ja Sigrun on... Hän asuu käsittääkseni tällä hetkellä Lontoossa, mutta alun perin Islannista kotoisin oleva meditaatio-opiskelija ja opettaja. Ja hän puhuu aiheesta, mitä on henkinen hyväksyminen. Ja siitä löytyy sitten nettisivulta lisää tietoa vielä. Ja oikein lämpimästi tervetuloa mukaan sitten myös ensi sunnuntaina. Siihen tulee käännös sitten suomen kielelle. Ja ei muuta kuin lämmin kiitos vielä kerran Satulle tästä hienosta luennosta ja inspiraatiosta ja kiitokset kaikille osallistujille ja tekniselle tuelle ja hienoa, että päästiin opiskelemaan yhdessä tänäänkin näitä henkisiä kiinnostavia asioita ja ei muuta kuin oikein antoisaa viikkoa nyt siellä näiden kellareiden siivoamisen suhteen sitten henkisten kellareiden ja tavataan taas jälleen pian. Kiitos ja näkemiin.